Do you believe in Bronson? Well, you're gonna meet him. Morjesta vaan kaikille katsojille. Tervetuloa jälleen kerran takaisin kuukauden Bronsoniin. Ja nyt ollaan vaihteeksi täällä vähän ulkoilmassa. Mä oon matkalla tonne Rantatampellaan velipojan tykö kyläilemään. Ja ajattelin sitten tässä hyödyntää tämän pienen kävelymatkaan sitten puhumalla tosiaankin lännen elokuvasta, nimittäin Chateau's maa tai Chateau's Land, eli Chaton maa vuodelta 1972, ja sen on ohjannut semmonen jäbä, joka on Bronsonin kanssa tehnyt monta hienoa filmiä. Jäbä nimeltä Michael Winner, brittiläinen elokuvaohjaaja, ja tän on käsikirjoittanut semmonen kuin Gerald Wilson, joo. Olen nähnyt tämän monta kertaa aikaisemminkin, joskin mulla ei ole sitä VHS, mikä on sinänsä erikoista. Se on ollut pitkään. Tai siis on monta kertaa ollut mulla huutonetissä sillä, että okei, mä painan kohta liipasinta, mutta en mä tiedä, jostain syystä en ole sitä Warner Brosin VHS sitten huutanut, mutta nyt mulla on tässä tämmönen Kino Lorberin Slipari-coverinin tämmönen Blu-ray-levy, ja kyllähän mä oon sitten aikaisemmin nähnyt sen myös suomalaiselta DVDltä, kyllä. Mutta tässä elokuvassa Charles Bronson esittää intiaania nimeltä Chato. Ja tää on siis mä jotenkin tykkään tästä tosi paljon, siis tästä alusta. Siis 2 minuuttia menee ennen kuin alkutekstit alkaa. Ja siinä vaiheessa Chato on baarissa, onko se sitten paukulla siellä jotain saluunassa, ja seriffi tulee vittuille, että jaha, täällä on joku punanaama saatana, että lähes vittuun täältä baarista tai tapan sut saatana. No, tietysti Bronson, kun on Bronson ja Chato, niin sehän ampuu sen seriffin sitten siihen paikkaan. Tää on niinku se backstory. Tässä ei mitään selitellä, että onks näillä ollut jotain aikaisempaa beefiä, tunteeks nää edes toisiaan, ei mitään, vaan Chato pistää seriffi heti lihoiksi ja lähtee sitten pakoon sieltä joku kylä. Mä en muista mikä se oli, se mistä nimi, sanottiinko sitä. Mutta kuitenkin se on pieni lännen kylä pahanen, ja sitten Chato pakenee sitten autiomaahan. Joo. Sitten se on semmonen vanha etelävaltioiden upseeri, jota esittää Jack Palance, ja se sitten ottaa oikein elämän tehtäväkseen, oikein sydämen asiakseen sitten napata tämä Chato, koska nämä ihmiset ovat rasisteja, eivätkä pidä meksikolaisista mustista, eikä varsinkaan punanahkoista sitten, joo. Periaatteessa tää leffa, vaikkakin tää on Charles Bronson ykkösbillattuna tähän näyttelijöihin, niin loppujen lopuksi hyvin vähän edes on Bronsoni. Että tää näkökulma tässä elokuvassa on enemmänkin siihen niihin jahtaajiin. Elikkä ne jahtaa sitä, niitä tulee 11 äijää, ne hakee sen metsästyspossen siitä sitten eri paikoista, erilaisia äijä. Ne ei mitenkään kauhean hyvää pataa edes nämä äijät keskenään. Siellä on vähän minkä sortista huithapelia on irlantilaista äijää ja sellaista hullua äijää ja selvästi vielä enemmän rasistista äijää kuin tää Jack Palancen esittämä äijä ja näin, niin tää eripurainen porukka lähtee sitten sinne erämaahan. Ja idea tässä on se, että siis toi Bronson Chato siis johdattelee tämän metsästysseurueen sitten omalle maalle. Se tosi kuivalle preerialle, tämmöiseen tosi vihamieliseen paikkaan. Ja se ei ehkä ihan kauhean hyvin tässä välttämättä käy ilmi, että kuinka pitkällä ne on, mutta kyllä annetaan ymmärtää, että se on päiväkausien ratsastus sinne syvälle erämaahan, missä ei ole mitään. Ja siitä tuleekin tää mun mielestä elokuvan loistava idea ja pääasiallinen pointti, eli he ovat saapuneet Chaton maahan. Chato osaa asua siellä maassa. Hän tietää, miten sieltä löydetään ruokaa, miten sieltä löydetään vettä. Mutta näillä äijillä ei ole mitään muuta periaatteessa kuin aseita ja rajoitetut muonavarannot, ja niiden hevoset alkaa kuoleen tällä. Kirjoittaja Gerald Wilson sanoo, että on vähän allegoria Vietnamin sodalle sitten, että hänen mielestään vietnamilaisten ei mitään muuta tarvinnut tehdä kuin selvitä siellä omassa vihamielisessä ympäristössään, ja amerikkalaiset lopulta huolimatta ylivoimaisesta tulivoimasta ja kaikesta tämmöisestä, niin lopulta sitten kusi omat hommansa, ja lopulta sitten tappiokarvas kalkki koitti, ja niinhän tässäkin tapahtuu sitten kyllä tässä Chaton maassa. Tämä on siinä mielessä kummallinen filmi, että tässä
ehkä vähän enemmän tämmönen niinku realistinen kuvaus. Niinku, sitä missä mä tarkoitan, että tää ei mene niinku yleisiä, siis semmoisia perusuria, mitä yleensä voisi kuvitella tämmönen kostojännäri. Eli kostoksi tää muuttuu siinä vaiheessa, kun tää porukka sit löytää niinku tän chaton niinku majapaikan ja siellä on se chaton muija ja lapsi ja ne raiskaa sen muija ja käyttää sitä syöttinä. Ja sitten eräs chaton kaveri saa siinä sitten kuulan kalloonsa siinä ja sen jälkeen chato alkaa sitten tappamaan tätä porukkaa. Joo. Mutta sitten tää ei mene niinku sillä miten ajattelisi yleensä, että asiat menee. Vaan niinku nämä tyypit alkaa tappaa niinku toisiaan. Niitä on 11 äijää. Mutta mä en tiedä, oliko se peräti niinku varmaan puolet porukasta kuolee niinku omien kautta. Että Chato loppujen lopuksi ei edes tapa kauhean monta. Niin. Ja sitten kun vois kuvitella, että okei, tässä tulee Jack Palansen kanssa hirveä loppuselvittely, niin eipä oikeastaan, että en mä nyt vitti spoilata sitä, mutta niin kun, pointti on siinä, että tässä tää niin kun elokuvan juoni menee ehkä eri lailla kuin mitä tosiaan niin kun yleensä. Että vähän epätavallisia ratkaisuja, mistä tykkäsin tosi paljon. Tää ei ole kauhean brutaali elokuva niin kun graafisesti, mutta kyllä tää siinä mielessä on, että tää kuvaa hyvin tätä tämmöistä preerian niin kun armottomuutta. Ja kuten preeria, myös Chato on todella armoton siinä sitten. Ja huomattavaa tässä ehkä on se, että Charles Bronson, sillä ei ole kyllä kauhean montaa repliikkiä tässä filmissä. Mun mielestä se ei edes niinku kommunikoi näille vastustajille enää yhtään mitään. Vaan niinku, jos siinä oli puhetta, niin ainoat repliikit, mitä se sanoi, niin se puhui sille omalle perheelle. Ja tosiaan niinku, nyt puhutaan niinku, ehkä alle 20 sanasta. Että Bronson ei mitään muuta tee kuin sitä, mitä Bronson tekee parhaiten. Eli yrmyilee läpi filmiin kyllä, joo. Oikein hyvä kostojännäri, väkivalta-elokuva. Hieman epätavallinen semmonen, mutta en mä valita sitä. Että mä olin tosi tyytyväinen ja siis on aina tykännyt tästä hieman niin kuin ehkä niin kuin omintakeisemmasta otteesta tässä kyllä. Vois kuvitella, että Michael Winneriä olisi niin kuin olisi niin kuin lähtenyt irrottelemaan oikein kunnolla niin kuin joku veristen tappeluiden osalta tällainen, mutta ei tässä juuri semmoista nähdä. Tää on hyvä filmi ja suosittelen kyllä lämpimästi. Mä antaisin tälle Chaton maalle kyllä 4 tähteä. Harvoin niinku tämmönen preeria niinku on kuvattu tällä tavalla hyvin tämmöisellä niinku armottomalla otteella kuin tässä. Siinä mielessä onnistunut kyllä. Vähän niinku tämmönen länkkäri, myöhäinen länkkäri. Jos miettii 72, niin siinä vaiheessa genre oli vähän alkanut olla jo ehtoo puolella. Näin. Mutta niin kuin myöhäinen hyvä entry siihen. Ja etenkin varmasti, jos olet Charles Bronsonin fani, niin tämä on ehdottomasti katseltava elokuva sinulle. Sanoisin, että ei tämä nyt Bronsonin filmografiassa, niin kyllä tämä varmasti siihen top 10 menee. Mutta en tiedä meneekö top 5, mutta kyllä se on varmasti kyllä niin kuin se top 10 kyllä. Oletko nähnyt Chaton maa? Mitä tykkäät siitä ja onko sinulla Kino Lorberin levy? Meinaatko katsella? Kerro mulle kommenteissa ja nyt alankin saapuun tänne mun määränpäähän. Kiitos, että jaksoit katsoa. Mulla alkaa nakit jäätyä. Mutta palataan seuraavissa Bronsonissa ja videoissa asiaan sitten. Se on moro!